vapaa-ajan reenit. Eli mitä me tehdään täällä, kun me ollaan niinku vapaa-ajalla? Eli se tarkoittaa sitä, että kun me ollaan täällä vapaa-ajalla, eli ei siis treenejä. Me kyllä käydään. Niin. Koska ollaan urheiluhumpuja, niin. Ja jääkiekkoa harrastetaan niin myös. Ja nyt lähtee. Nyt, eli ekana me otetaan alkulämpö. Sen jälkeen me aletaan pitää pilkkuja. Ja nyt me edetään siis pilkkuja. Ja uksuu voi torjuu! Aika hyvin. Kyllä vielä toisen kerran. Katsotaan saanko minä nyt. Eli nyt uksu voivat tehdä. Ja sinne menee. No niin, mä pidän tän kameran kädessä. No niin. Ei tonne noin. Ja. Oi! Oi, nyt tuli lähellä. Aika lähellä. No joo. Sitten mitä me tehdään seuraavaksi? Joo. Noniin. Mun täytyy tulla ehkä tälle puolelle, koska mä oon oikein jalka. Joo. Se kuvaat. Ja mulla on Neymari liian. No niin tähän. Hyvä syöttö. Nyt siis. Ja syötän uksulle. Ai! Ja vielä toinen veto. Ja tosiaan suorin olette väärinpäin, mutta pitäisikö hakkia meille ehkä toinen kamera? Jos vain. Mä toivon joululahjaksi kamerasta. Ja joo. Eli joo. Mitä me tehdään seuraavaksi? Ei me kovin muuta tehdä. Sitten kikkaillaan toiseen. No joo, kikkaillaan toiseen. Ota pallo pois. No niinhä. Oi! Ei nyt. Tilata kanava, jos haluatte tehdä meidän tiloiseksi. Joo, ja jos te haluatte, niin te voitte tulla kuvausavuksi. Niin. Ehkä. Niin. Mietitään liippuu kuka henkilö. Niin. Jos te olette lapsiystävällisiä, mutta se on... Niin, jos me tunnetaan. Se on
tosiaankin moi moi! Moi!